kultaa tulee kyllä semmosella vauhilla, että huhhuh. Toisin sanoen, sitä ei tule ollenkaan. Siellä olisi Bone Dragoneita, jotka varmasti tulee meidän joukkoon harmaaseen ilman mitään toista sanaa. Sectant of the Sea Elves. Okei. Elikkä tuo parantaa meidän liikkumisnopeutta tuolla merellä, mutta siinä samassa slotissa on ilmeisesti kiinnetty tuo Blindness Scroll, joka estää meitä käyttämästä sitä. Voihan miten jos ottaa ton scrollin sitten noitten merimatkailujen ajaksi pois ja sitten myöhemmin pistää se takaisin, kun pääsen takaisin rantaan. Ja toivottavasti kuulette nyt mun mikistä jotain, koska mä yritin korjata tuossa pikkusen näitä volyymisäätöjä ja Windowsin omia säätöjä sieltä ohjauspaneelista, eli toivottavasti kuuluu paremmin kuin muutama päivä sitten, kun tein näitä videoita. City Hall saatiin rakennettua sieltä, ja seuraavaksi olisi ilmeisesti tarjolla sitten... Ei olekaan, enhän pysty kahdesta linjasta tekemään City Hallia, vaan ainoastaan yhdestä. Ellei se on valmiiksi rakennettu sinne jo. Se on ainoa tapa, millä sä voit saada City Hallin kahteen linnaan. Mutta jos sä omistat enemmän kuin yhden linnan niin kuin valmiiksi, niin sä et pysty missään nimessä sitten tekemään City Hallia molempiin. Joka tietysti tarkoittaa sitä, että saisit enemmän rahaa per päivä, mutta näin ei kumminkaan ikävä kyllä ole. Ellei se jossain päivityksessä ole päivitetty. Tuskin. Sehän on periaatteessa aika älytöntä saada se 5 tonnia per linna. Jos se nyt 5 tonnia oli. Jotain semmoista. Sieltä vämpöit mun joukko. Toiko kiva, kun ne kaikki liittyy mun joukkoon ilman mitään toista sanaa. Undeadit siis. Margalilla on tätä puhevoimaa sen verran, että se pystyy suosittelemaan kaikki tyypit meidän joukkoon. Toi Gravesi-systeemi parantaa noitten skeletoneja määrää per kuukausi. Se on semmonen rakennus, joka on pakko periaatteessa tehdä sun tonne linnaan, että tulee sitten enemmän skeletoneja per kuukausi. Kaikki tästä paikasta on tutkittu. Just tälleen kannattaa tämän pelin tai tämän kentän tehdä, että sä tutkit ekaan nopeasti tämän ensimmäisen saaren, koska se on suht pien. Ja saman tien, heti kun sä oot tutkinut, niin suoraa päätä ja heti lähimmäisen linnalle, mikä näillä visadeilla on. Ihan oli armeija mikä tahansa, mutta sinne kannattaa todellakin hyökätä todella nopeasti, koska jos noi saa rakennettua joka linnasta esimerkiksi titaneita, niin sulla on aika paskaset ja hikiset paikat sen jälkeen, sit alkaa palautumaan semmoisesta tilanteesta takaisin. Suosittelisin nopeaa liikkuvuutta tässäkin mapissa. Enää pysty uppimaan noita vielä. No, ei sitten. Noitakaan pysty uppimaan vielä. Harmi. Vedetään yksi vuoro ihan tälle randomisti tässä. Sai jotain armeijaa toi visardityypitkin tuolla. Harmi sinänsä. Koska haluaisin, että heillä olisi minimuulin armeija siellä, kun mä niitä vastaan tulen jossain vaiheessa tappelemaan, että olisi jotain mahdollisuuksia vastaan. No, ei se vielä tässä vaiheessa mikä paha juttu ole. Mennään saman tien. Nyt otettiin tuommoinen pikkuarmeija vaan tehdä tuolta laiva heti, kun on rahaa. Nyt itse asiassa on rahaa, kun mä äsken ostin kaikki yksiköt tuolta. Eli tässä kentässä on saaria aika monia. Täällä on tämmösiä pikkusaaria, jossa on, niin kuin varmaan voitte kuvitella, että siellä ei oikein mitään muuta ole kuin yksiköitä kautta rahaa. Jopa lighthouse saattaa olla jossain, joka saattaa olla ihan hyvä juttu, koska tässä kentässä on suht paljon merta. Ja minä voisin lähteä tämän Isabelin kanssa sitten sen jälkeen tutkiskelemaan tuota merta kanssa, että mitä täältä löytyy, kunhan mä saan sille vaan paremman tämän armeijan, mutta siinä lighthouse saman tien, eli puhunpa itteni pussiin saman tien. Odotetaan siitä ihan tuosta matkan varrelta se lighthouse. Katsotaan, mikä armeija tullut. No ei se pysy paikallaan. Läski, elefantti. Lisää vamppuja, työnnetyttä varmaan hyökkää mun kimppuun. Noin, odotetaan lighthouse siitä. All ships will now move further. Ja kultaa tarvitaan. Sen takia mä tein ihan oikein päätöksen, että mä teen ton
bonuksensa alussa. Sais witty, kaikkien plussan sait. No tehdään noita. Itse Wraithejä. Tulee jotenkin Stargate Atlantis mieleen niistäkin. Tiedätte varmaan miksi, ei tarvitse selvittää, jos joku teistä on kattonut sitäkin sarjaa, niin tiedätte varmasti miksi. Aikamoista pikkusaarta täällä löytyy joka puolella, mutta niihin ei vaan harmillisesti pääse. Toi ihmislinna on vielä ihan ruini. Siellä ei ole mitään. Mutta saatiin ensimmäiset fortin muurit sinne ympärille, että se ainakin puolustaa jotenkin sitä. Tuolta mennään maihin. Ja Margali saa sitten hakea vähän lisäjoukkoja täältä ja samalla toivottavasti kaapata ensimmäisen Wizard-linnan. Antaa meille tietysti sillanpää aseman tuolta niitten isolta saarelta. Ja mien todellakaan, vaikka siellä olisi mitä, vaikka olisi Magic Guild Level 5 tai jotain semmoista noitten linnassa, niin mien siitä huolimatta käännytään sen Undead-linnaksi. Koska, niin kuin äsken mainitsin, niin mä saan hyvän sillanpää asemaa siitä ja voin rakentaa sitten omia yksiköitä, ettei tarvitse mennä tuonne päälinnään takaisin. Teitä on 5 kappaletta. Senkin vittuja. Tuo ghostit pois, koska niihin saattaa tulla missiä, muutama yksikkö saattaa niistäkin tippua, niin otetaan varmaan päälle. Teikäläis pois. Ja seuraavaksi nämä loput nyypät kuolee kyllä aivan varmasti meidän isomman levelin yksiköihin, kuten vampyreihin. Ja noin kuolee sitten ghosteihin. Pitäis olla spektrejä vaan, niin saisi imutettua tuota manaa samalla. Ahaa, siellä oli pelkästään bone dragoneita. On mie vaan kyllä noin paskoihin, noin. Jaa, elikkä meni sittenkin jumpi kuja. Kuten huomaatte, kartta ei ole aivan loistavassa ajatuksessa ja mielessä tällä hetkellä, mutta ei mikään huono juttu toikaan. Bone Dragonit totta kai hyviä, jos mä pystyn nuppaamaan vielä jossain vaiheessa Spectral Dragoneiksi, niin aina vaan parempi. Täältä tehdään Haunted Tower, josta voi tehdä tietysti Spectreja, ja mulla on noita Wraithejäkin jo aika paljon kasaantuu. Nekin pitää saada nopeasti poikki. Hei, pysähys. Hetki, mikä armeija sulla oli? Horlots, lots, few lots, several ghosts. Ei mikään huono. Hyvä alkuarmeija, mutta meillä on harmillisesti paljon parempi armeija kuin teillä. Nyt pitäisi löytää jostain vaan reitti tuonne maihin. Siinähän se. Nyt ollaan kyllä tarpeeksi tehty Undead-linnasta. Mä en sieltä enää paljon rakennuksia tarvitse tehdä. Toivottavasti, no se menee takaisin linnaan, koska se pelästyi meitä. Tietää, että meillä on isompi armeija. Sillanpää asemassa saadaan ghosteja. Kiitos siitä. Tää Resource Silo tekee, antaa meille merkkuria. Mercury plus one per day. Eli per päivä. Se on näitten. Aha. Aha, aha, aha. Horde, horde, lots. Okei. Sieltä tulisi jonkinlainen armeija meitä vastaan tänne. Tuo ei ole hyvä juttu. Jos pelät, vähän mietinkin sitä, että jos mä jätän ton isapelin tolle yksikseen, ja totta kai jos mä en siellä mitään parempia yksiköitä tuolta noitten linnasta saa, niin yksikin hyökkäys saattaa todella kusisesti pilata meidän mahdollisuus voittaa tätä peliä ollenkaan. Mut samalla, jos Margali saa kunnon vahingot tehtyä näitten linnalle ja linnoille, niin se totta kai auttaa meidän voittomahdollisuuksissa. Tästäkin syystä kannattaa luottaa erittäin nopeaan toimintaan tässä kentässä. Hyvin saadaan ainakin vuoroi, vaikka noilla on aika hyvä liikkumisnopeus. Ette varmaan saa yhtään wittiä pois kolmella. Niin mä meinasinkin. Saadaan se Retaliation pois ja samalla viimeistellä Nightboltilla se. Bye bye! Siellä olisi... Mennään suoraan linnaan vaan. Vaikka siinä olisi... Kortais noin vitit tosta. Hahaa! En edes kattonut mikä armeija silloin, mutta sain 14 vittiä kumminkin. Portit on tehty, mutta ei ole yhtään ampuvaa tuolla
porteilla. Eikä ole sitä suojamuuria, joka tekisi vahinkoa meidän liikkuvälle yksikölle. Hyvä näin, hyvä näin. Kyseessä on siis erittäin helppo tappelu. Työ kaksi ampuvaa pois sieltä mahdollisimman nopeasti. Vaikka tuo muuri tietysti tekee sen, että sun ampuvien yksikköjen tarkkuus niin sanotusti, tarkkuushan se on, niin se on huonompi ja sitä myötä tekee vähemmän damagea noihin. Tehdään mass slow. Vähän hidastetaan teidän vauhti, saadaan meidän yksiköön lisää liikkumisnopeutta. Ja liikkumisnopeudesta kun mä puhun, niin se tarkoittaa tota alempaa. Kun nää menee nää kuvat täällä, niin mä saan periaatteessa uusia vuoroja siitä. En mä sitä nopeutta tarkoita, että kuinka monta gridiä on.